Hei! Näet nyt videon, joka kertoo, mikä on dynaaminen rakenne ja miten se toimii. Dynaaminen rakenne herättää yhä enemmän mielenkiintoa ja keskustelua myös ammattilaisten keskuudessa. Keskustelulla on kuitenkin ominaista, että ei ole tarkoin määritelty, mitä dynaamisella rakenteella oikein tarkoitetaan. Dynaamisen rakenteen ympärille on luotu paljon turhaa mystiikkaa. Rakenteen toiminta sekoitetaan usein ilman liikkeeseen, hataruuteen ja niin edelleen. On väärinkäsityksiä ja hedelmätöntä kinastelua, joka on jättänyt sekä rakennusalan ammattilaiset että kuluttajat epätietoiseksi. Dynaamisen rakenteen vaikutukset sisäilmaan ja rakenteiden kosteusturvallisuuteen on todistettu tutkimuksin. Videoanimaatiossa selvennetään lämmityskaudella tapahtuvaa kosteuden liikettä huonetilasta rakenteeseen ja sen läpi, sekä kesäkaudella tapahtuvaa päinvastaista liikettä. Tarkastelemme myös dynaamisen rakenteen vaikutusta sisäilman kosteuden tasapainottajana. Dynaamisen rakenteen fysikaalinen toiminta on suhteellisen yksinkertainen. Tämän videon tarkoitus on osaltaan avata sen toimintaperiaatetta. Videossa käydään läpi, mistä kosteutta tulee rakenteeseen, sen liikkeet rakenteessa ja miten kosteus kykenee myös poistumaan jälkiä jättämättä. Mistä ihmeestä sitten rakenteeseen menee kosteutta? Sisäilman kosteuspitoisuuteen vaikuttaa pääasiassa asumisen tuottama kosteuden määrä, kuten pesutilat, ruoanlaitto ja ihmiset. Kosteutta rakenteeseen menee sekä diffuusion että konvektion mukana, sisäilmasta ja myös ulkoilmasta. Otetaanpa muutama asia lämpötilasta, kosteudesta ja paineesta. Esimerkissämme huoneen sisälämpötila on 21 astetta celsiusta ja sisäilman suhteellinen kosteus 30%. Tuossa 21 astemäärässä ilma sisältää vesihöyryä vajaat 6 grammaa per ilmakuutio. Ulkona on puolestaan pakkasta -10 astetta. Siellä ilmakuutiossa on vettä vain noin 2 grammaa kuutiometriä kohden. Sisäpuolella on siis kosteutta ilmakuutiota kohden kolminkertainen määrä ulkoilmaan verrattuna, ja siksi siitä syntyy rakenteen ylipaineero. Eli sisätilan vesihöyrymäärä aiheuttaa noin 700 paskalin paineen, ulkona on reilut 200 paskalia, eroksi tulee siis vajaat 500 paskalia. Tuo paineero pyrkii siis tasaantumaan rakenteen yli niin sanotulla diffuusiolla, joka on höyrymolekyylien itsenäistä ja satunnaista liikettä ilmassa tai huokoisen aineen huokosissa. Yhden molekyylin liikesuunta on mahdoton ennustaa. Mutta suuressa molekyylijoukossa diffuusio pyrkii tasoittamaan vesihöyrypitoisuuden ja vesihöyryn osapaineen paikallisia eroja. Toisin sanoen, höyryä siirtyy sinne, missä vesihöyryn osapaine on pienempi, lämpimästä kylmään. Todella helppoa, eikö totta? Vai aivan kauhistuttavaa kapulakieltä? Mutta ei hätää. Otetaan esimerkki elävästä elämästä. Kuvitellaanpa, että nuo ilmassa olevat vesimolekyylit ovat ihmisiä, jotka ovat huoneen ja käytävän kokoisessa talossa. Sinä olet yksi noista ihmisistä. Tarkastellaan ensin tilannetta talviolosuhteessa. Huone oikealla kuvaa sisätilaa ja terassi vasemmalla ulkotilaa. Käytävä välissä kuvaa seinärakennetta. Tuossa huoneessa oikealla on 20 ihmistä. Ja huonepinta-ala on esimerkiksi 24 metriä. Ihmisten tuottaman lämmön vuoksi huoneen lämpötila nousee nopeasti korkeaksi. Ilma muuttuu tunkkaiseksi, ja sinun on vaikea hengittää. Ja sitten huomaat, että käytävän takana on terassi, jossa on 2 ihmistä happihypyllä. Luontainen käyttäytymisreaktiosi on, että haluat siirtyä pian väljempiin tiloihin ja haukkaamaan happea. Näin väkimäärä tasaantuu, mutta myös lämpötila ja kosteus huoneessa, ja on paljon helpompi hengittää. Aivan samalla tavalla kuin ihmiset edellä, myös vesimolekyylit pyrkivät tasaantumaan korkeammasta vesihöyryn osapaineesta, lämpimästä kylmään päin. Kesällä tilanne on taas päinvastainen. Ulkolämpötilan noustessa esimerkiksi 27 celsiusasteeseen ilmassa on vesihöyryä 90% kosteudessa noin 24 grammaa kuutiometrissä.
Sisällä lämpötilan ollessa 23 astetta 60% suhteellisessa kosteudessa on vettä noin 13 grammaa. Paine on nyt siis paljon suurempi ulkona kuin sisällä. Kosteus pyrkii nyt sisäänpäin, jossa sitä on selvästi vähemmän. Dynaaminen rakenne, joka on sama-aineinen, kykenee siirtämään kosteuden aina oikeaan suuntaan ilman tiivistymisen vaaraa. Kerrataanpa taas tuo kapulakielinen dynaamisen rakenteen virallinen määritelmä. Dynaamisen rakenteen läpi ei kulje ilma, vaan ilman kosteus. Sillä tarkoitetaan siis rakennetta, johon voi siirtyä ympäristöstä diffuusiolla vesihöyryä, ja jossa vesihöyry voi sitoutua hygroskooppiseen aineeseen ja vapautua. Usein käytetty termi, hengittävä rakenne, kuvaa juuri tuota kosteuden turvallista liikettä rakenteessa. Dynaamisen rakenteen läpi voi diffusoitua vesihöyryn lisäksi myös muita kaasuja, kuten hiilidioksidia. Muutama sana vielä konvektiosta. Vesihöyryn konvektio ja sisäinen konvektio. Vesihöyryn konvektiolla tarkoitetaan ilman sisältämän vesihöyryn liikkumista ilmavirtauksen eli sisäisen konvektion mukana. Ilmavirtauksia synnyttävät paineerot, jotka johtuvat tuulista, lämpötilaeroista sekä ilmanvaihdosta, eikä sisäinen konvektio tuo lisää kosteutta rakenteeseen. Rakenteen ulkoinen konvektio. Rakenteiden ulkoisesta eli pakotetusta konvektiosta puhutaan silloin, kun ilma siirtyy paineerosta johtuen rakenteiden vuotokohtien kautta. Tämä ilmiö voi olla kosteusteknisesti hyvinkin haitallinen, koska sen kuljettamat vesihöyrymäärät ovat paikallisesti erittäin suuria ja kylmän pinnan kohdatessaan osa ilman sisältämästä vesihöyrystä tiivistyy vedeksi. Ulkoisen konvektion aiheuttamat ongelmat. Suuri osa rakennusten kosteusvaurioista aiheutuu ulkoisen konvektion, käytännössä rakenteen vaipan ilmavuotojen aiheuttamista vaurioista. Konvektion mukanaan tuomat kosteusmäärät ovat usein paljon suuremmat kuin diffuusion. Ongelmat liittyvät usein rakenneosien huonoon ilmatiiviyteen. Vuotokohta rakennuksen vaipassa toimii myös vahingollisena korvausilmakanavana aiheuttaen vedon tunnetta. Esimerkiksi rakennuksen yläosissa savupiippuvaikutuksen vuoksi voi olla ylipaine, jolloin vuodon mukana rakenteeseen menevä kosteus tiivistyy kylmiin kattorakenteisiin muodostaen kuuraa. Ilman lämmetessä kuura sulaa kastellen rakenteet ja pintaverhoukset. Millainen rakenne sitten toimii dynaamisesti? Hygroskooppisista materiaaleista rakennettu rakenne toimii myös noiden edellä kuvattujen lainalaisuuksien mukaan. Kosteus pyrkii suuremmasta osapaineesta pienempään. Puukuitu kykenee sitomaan kosteuden, siirtämään sitä ja luovuttamaan sen pois. Puupohjaiset aineet pyrkivät aina asettumaan ilman suhteellista kosteutta vastaavaan tasapainotilaan. Kun koko rakenne on hygroskooppinen, kosteus tasaantuu eristekuituihin ja alentaa eristeessä kosteusosapainetta ulospäin mentäessä. Siksi kastepisteessä tapahtuvaa tiivistymisuhkaa ei ole. Dynaamisen rakenteen edellytykset ovat siis diffuusioavoimuus sekä kyky sitoa ja luovuttaa kosteutta. Esimerkkimme mukaan huoneiden välillä tapahtuva ihmisten siirtyminen huoneesta toiseen tapahtuu helppoa ja turvallista reittiä. Ovet kuvaavat tässä puukuidun ominaisuutta kosteuden siirtäjänä. Hygroskooppiset eristysaineet tuulensuoja mukaan lukien sekä puurunko toimivat juuri noina helppoina ja kosteusturvallisina reitteinä. Edellä kuvattiin dynaamisen rakenteen toimintaa ja kosteuden kulkua rakenneturvallisuutta ajatellen. Katsotaanpa nyt, miten se vaikuttaa rakennuksen lämpö- ja kosteusviihtyvyyteen. Ja mietitään hetki sitä, että voidaanko myös sisäilmaston kosteusoloja suunnitella ja hallita. Huoneilman kosteus vaikuttaa suoraan ja välillisesti huoneilman laatuun. Huoneilmalle on tyypillistä, että se ei ole vakaa ja tasainen, vaan muuttuu nopeasti kosteuden tuoton vaihdellessa. Jokaisella meistä on kokemusta usean ihmisen vaikutuksesta huoneilman kosteuden nousuun. Ollessaan vuorovaikutuksessa huoneilman kanssa hygroskooppisilla materiaaleilla on huoneilman kosteuteen puskurivaikutus.
Tällä tarkoitetaan materiaalin kosteuden sitomis- ja luovuttamiskykyyn perustuvaa huoneilman suhteellisen kosteuden tasapainottamista. Vaikutukset kohdistuvat lämpöviihtyvyyden tunteeseen, aistivaraisesti havaittavaan raikkauteen sekä erilaisiin biologisiin, kemiallisiin ja fysikaalisiin tekijöihin. Suhteellisen kosteuden pitäminen 30–55% on suositeltavaa. Selkokielellä tuo tarkoittaa, että kun huoneessa on useita ihmisiä, hygroskooppinen materiaali sitoo kosteutta tasapainottuaan huomattavasti huoneilmaa. Kun väki poistui tiloista ja ylimääräinen kosteustuotto loppuu, palautuu myös huoneilman kosteus aiemmalle tasolle. Vaikka erilaisia kosteuden ja lämmön hallintaan tarkoitettuja ilmastointijärjestelmiä tarvitaankin, rakennusten sisäilmaston suunnittelussa ja hyvän sisäilman tuottamisessa on järkevää hyödyntää dynaamisten rakenneratkaisujen ja rakennusaineiden mahdollistamia passiivisia keinoja. Nämä ovat hyvä lämmön- ja äänieristys, ilman pitävyys, rakenteiden lämpökapasiteetti ja kosteuden varauskyky eli kosteuskapasiteetti.